Se oli varmaan siitä syystä, että niin vanha talo, rintamamiestalo rakennettu 50-luvun lopulla ja sitten sen jälkeen 2 kertaa lisätty. Täällä oli paljon uudistettavaa. Täällä oli maadotuksia väärin. Eli niissä ei ollut maadotuksia, vaikka ne ulospäin näytti maadotuksilta, muun muassa tuolla suihkun yläpuolella. Sitten mittaritaulu tai sähkötaulu, mikä se on, niin se oli aika vanha. Eli niitä vanhoja sulakkeita. Ja sitten kyllä mä nyt tämmöisiä LED-lamppujakin tänne toivoin, kun täällä oli loisteputkia vielä katossa. Ja sähkösaneerauksen jälkeen niin ainakin nyt tuntuu, että on paljon turvallisempi tämä koko asuminen täällä, kun tietää, että ei tarvitse varoa, että onko toikin pistorasia turvallinen tai onko toi johto tuolla, joka menee, niin turvallinen. Ja sitten kun meillä on näitä pupusiakin vielä, niin niidenkin jäljet on nyt korjattu, että ehdottomasti on paljon turvallisempaa asua. Sähkösatekin työ, kun se on tämmöistä ammattitaitoista ja tosi huolella tehtyä, niin mä kyllä ainakin uskallan suositella kyllä näitä 3 nuorta miestä, jotka sitä sähkösatekia nyt tällä hetkellä niin pyörittäen on tosi hyvää työn jälkeen.